1.26 aika, 1.26 for time. Dimitri. Dimitri tulee pulla suussa. Big man, he needs very much food. The winner voittaja Russian. Ja seuraava kakkonen second Alexander Paskovski. Aika time 1:28.75. Very good, my friend. He's my good friend, this man. Alexander. Kakkonen on odottamassa. Aika oli ykkösellä 1.26 osia ja toinen oli Paskovskilla 1.28. Ja kolmas third Ismo Teinilä Subarullaan 1.29.875. No ottaako joku? Onko joku hänen kaveri? Ole hyvä, ota sieltä palkinto. Jos viitit viedä hänelle, niin ei tarvitse lähettää postissa. Terveisiä Ismolle. Kiitos, kiitos. Ja tämä oli nelivetoisten osuus. Sen jälkeen hyppäämme kylmän rauhallisesti kaksivetoisiin. Ja Lauri Kivinen 1.36.812. Voittaja the winner. 1.36. Ole hyvä, sieltä tytöt antaa sulle palkinto. Tytöt löytää pokaleita. Ja kakkonen second Lauri Laahasmaa 1.42.312. Lauhasmaa. Oliko oikein? Kato, kun mä kirjoitin itse, niin Время мое узнай. kun me ei odotettu tuota tietokonetta, meillä oli kiire, kun te palelitte täällä perhana. Mä joudun raapustaa itse ja mä oon se lääkäri ja farmaseutti ei ollut paikalla. Ja näin ottaa sitten Ville tästä kakkospalkinnon ja ajalla siis 1.42. Ja kolmas oli Kauko Berggren 1.43 ja 500 vielä millit päälle. Kauko oli siis kolmas ja hän on jossakin siellä tulee, sinisen Hondan omistaja, tulee kovaa vauhtia. Kaksivetoisellaan kävelee. Näin on palkintojen jako päättynyt, kun hän saa palkinnon. Sen jälkeen olemme valmiina siirtymään vielä vaikka radalle.